Höylää, höylälastua on taas lattialla. Mä olen tässä nimittäin semmoista hommaa tehnyt, että mä olen liittänyt tänne tämmösiä palkkeja tänne ikkunan sivulla myös tuolla. Ja sitten siihen onkin ilmestynyt jo ikkunalasi. Se meinaa kun tämähän on ihan yksinkertaiset lasit tässä, näin, ei mitään lämpölasia. Niin tässä olisi lämpölasi tässä näin, niin mä sitten saan tähän liitettyä nämä ikkunapokat. Ja tähän tulee sitten lämmön eristystä. Vaikka tämä on museosäätiön suojelema tämä rakennus, niin eihän se estä tänne ikkunan väliin mitään lisäilemästä. Pakkohan täällä on pystyy elää, kun lämmityskulut on sen verran suuret talvella, niin jotakin täytyy tonne väliin laittaa. Ja tässähän mulla on, tää pitäisi olla nyt höylätty oikeisiin mittoihin, meneekö se tänne kiinni. Katsotaas, vai vieläkö piti jostain kohtaa ottaa. Musta se näyttää nyt aika hyvältä. Otetaan toi vasara. Koitetaan junttaa se tänne paikoille. Sitten ei tarvii edes naulata, kun sen tekee tarpeeksi tiiviiksi. Sitä pitää vissiin tosta vielä vähän höylätä tosta kohtaa. Tosta pitää ottaa vielä vähän höylä. Lähteekö se nyt pois täältä? Tuleehan se. Tosta otetaan vielä vähän höylällä. Eiköhän se sitten jo sovi. Höylätään siitä kohtaa. Mihin mä sen merkin nyt laitoin? Tuohon noin. Höylätty ja sahattu aika pahuksen kovasti yhden ikkunan takia. Kun nämä on sen 80 vuotta vanhoja ikkunoita, niin tässä alkaa olla näitä kaikennäköisiä tiivistysongelmia. Ja lisäsin tonne reunoille, joka reunalle tuolla ja tuolla. Niin se antoi just sopivasti kavensi ikkunaa niin, että mä sain sitten kaksi erillistä ikkunaa tänne sisälle. Reunoista piti vähän höylätä ja tästä toisesta piti toi reuna sahata pois. Ettei se, mä mietin ensin, että ne vois mennä niinku limittäin tänne, mutta sit se kuitenkin jää sen verran ulos, että tämä ikkuna ei mahu kiinni. Vanha talo, niin tässä pitää jotain tehdä tän lämmön sisällä pitämiseksi. Nyt taitaa mahtua tää ikkuna kiinnikin. Joo, sehän menee sinne ikkuna kiinni. Vähän sitä täytyy vielä keplotella, mutta talven varoiksi niin vähän lisäeristystä. Tämähän on museosäätiön suojelema tämä rakennus, mutta saahan sitä tuonne ikkunan väliin nyt vähän lisätä lisäeristeitä. Nyt mä luulen, että mulla on talveen vasten vähän lämpimämpi täällä olla, kun siinä on lämpölas. Siinähän on periaatteessa 4 lasia nyt tällä hetkellä. Niin, tommonen. Eihän mulla ole jäljellä sit vaan kuin joku toistakymmentä ikkunaa vielä jäljellä. Niin, tässä oli tää ensimmäinen. Hyvä jatkaa tästä.